Drop me yellow and four. Drop me. Let's go. Yeah. How could this happen to me? Nice. Mulla kuulokkeet päin. Se on tossa siinä. Takana. Siinä just meni taas ohi siinä. No, eipä mitään. Vittu. Onko joku vittu ongelma? Ilmeisesti. Pääsette pojat muuten nyt videolle sitten. What are you doing? What are you doing, dude? Aika monta akkonttia, ettei se haittaa. Mä eipä hirveästi kiinnosta. No mut eipä mua haittaa. So? Niin turhaa se hyvin, mut. Jos sulla on niin monta akkoa, niin se ei luulis haittaa vaan. Mulla on Fordi. Ok. Ja Mitsubishi. En mä oo Honda. Pelataanko vielä yksi tämän jälkeen? Vois. Okei, hyvä. Goddamn fucking retards. Just kick them already. No, back, he's back. Boom. Goddamn. Shut the fuck up. Miks ne ampu minuun? Saaks toks te väkit? Joo, on pitää pitkä haaveilla sitä pitun koulutna vaikeusta. Tota, voiko saada backbandit, jos tota tappaa omia? Ei. Nice info. Look at that shit, am. Thank you. Mä luulen, että me ei kuulla tota. I was silver elite, and now I'm already at silver 4 because people kept throwing and griefing. That's good. Shut up. Vittu, tässä on vähän vaikea. What are you? Tulee sit.
crosshair on vitu ylhä. Bomb has been planted. Hää? Onks ne muka tuoli jo? Ei. Onks se A vai B? Se on A. Mitä vittuu tää sit tekee? Se seisoo sun takan. It's B! Siis... Eikö se on B? Joo. No ei kai vittu siinä. Oh my fucking noob, you noob. Nice zero kills. Your mom is noob. You zero kills, you have I no have kills. 10 kills. Shut up. Sä sanot tuolla 10 tappaa, mulla on 0. Vittu tol pätkii. Sillä on pieni pingi koko vitun pelissä, sieltä vittu. Timpo ei. No stop me fucking noob. Do you play with Windows 95? Do you play with Windows 95? Look. Do you play with Windows 95? Orange noob, you die. I didn't say anything about dying. I said, do you play with Windows 95? Shut up, noob. Shut up. Знаешь, как мне смешно? Ха-ха-ха. Kaikki tos pitu second midi talos. You noob, ha-ha, you noob. Мы... Bye bye. Tyhmä ryssä, jep. Kysyisin, et palaako se Orient, why you die? Fuck Syria, fucking Muslim pieces of shit!